Bom bom bom, onkos tullut pesänään talven keskellä? Ja paukuttaako joku Veesa tällä hetkellä? Ja se täällä löytyy. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. Is he strong? Listen, bud, he's got radioactive blood. Can he swing from a thread? Take a look overhead. Hey there goes the Spider-Man. In the chill of night, at the scene of a crime, like a streak of light, he arrives just in time. Bum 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 bum. No. Sen takia, että sä saisit kysyä, miksi mä teen niin. Hey allihopa, would you suck my fucking balls? They're in my pants, so let's dance and listen to some Doors. Hey allihopa. Ai vittu. Hey allihopa, would you suck my fucking ball? Merekkä. No vittu loppuu. Vittu istuu, mä lähden tosta vittu mehtaa. Hiljaa saatana. Vitun tuoli. Perkele, on hiljaa nyt, saatana. Morjesta, nyt lähdettiin tuon Max the Maniacin kanssa sunnuntai-ajalle kahtomaan vähän, että näkyisikö kimuleita. Onneksi tuo parempi puolisko ei niitä metsin videoita kato, niin ollaan ihan Max, onko sulla jotakin sanottavaa? Onko tyttöjä näkynyt? On. Onko näkynyt? On. Onko saatu kyytiin yhtään? En oo poikia näkynyt. No ei me poikia halutakään kyytiä. Tyttöjähän me halutaan, eikö niin? Hyvä, anna läpsyis. Yes! Woo! Yes! Se on Samille. Aha! Se meikäläinen, yes! Woohoo! Yes! Max, kato! Onko rankka? Ei oo.